Sairaalakäynnit ennen synnytystä, raskauden aikaiset ultraääniseulonnat. Seulonnat ovat perheelle vapaaehtoisia. Ennen tutkimusajan varaamista perhe saa tietoa seulonnoista ja niiden tarkoituksista neuvolassa, jonka jälkeen he päättävät niihin osallistumisestaan. Ultraääni myös todentaa vanhemmille raskauden, sillä äiti ei vielä tässä vaiheessa useinkaan tunne sikiön liikkeitä, eikä vatsakaan ole pyöristynyt. Tutkimuksen päätarkoitus on kuitenkin seulaa mahdollisia epämuodostumia ja sairauksia. Ensisijainen kromosomipoikkeavuuksien seulontamenetelmä on niin sanottu varhaisraskauden yhdistelmäseulonta. Raskausviikoilla 10-12 plus 6 tehdään ultraäänitutkimus, jossa saadaan selville, kuinka monta sikiötä on, varmistuvat raskausviikot sikiön pääperämitan mukaan, mitataan sikiön niskaturvotus, joka seuloo Down-syndrooman riskiä, sekä nähdään alustavasti sikiön rakenteita. Tutkimuksen suorittaa lääkäri tai ultraäänikoulutuksen omaava kätilö. Ultraääni tehdään miltei aina emättimen kautta, jotta saadaan mahdollisimman hyvä näkyvyys. Tutkimus kestää noin 10-20 minuuttia ja on kivuton. Ultraäänen jälkeen äiti käy vielä antamassa laboratoriossa verinäytteen, joka lisää tutkimuksen luotettavuutta. Rakenneultraäänitutkimus. Kaikille raskaana oleville on tarjolla myös rakenneultraäänitutkimus raskausviikoilla 19-22. Tässä tutkimuksessa ultraäänen avulla tutkitaan järjestelmällisesti sikiön rakenteet, katsotaan istukka ja lapsividen määrä. Tämä ultraääni tehdään vatsan päältä ja on täysin kivuton äidille. Tutkimuksen suorittaa lääkäri tai ultraäänikoulutuksen omaava kätilö, ja se kestää noin 30 minuuttia. Mahdolliset tarvittavat jatkotutkimukset, kuten lapsivesi tai istukkanäyte, tehdään keskussairaalassa. Myös nämä tutkimukset ovat vapaaehtoisia. Ultraäänitutkimuksessa tukihenkilö saa olla mukana, mutta perheen mahdolliset muut lapset toivotaan jätettävän kotiin tai muualle hoitoon.